Näistä osuu paremmin samanlaista asiaa tekeviä ihmisiä. Että on tavallaan helpompaa saada myös niistä keskustelusta itselle jotain. Muunlaisissa tapahtumissa, koko päivän tapahtumissa on niin eri asiaa tekeviä ihmisiä, niin niistä keskustelusta ei saa niin paljon irti. No mullehan tää on tullut tosi paljon arvoa, että mistä muualta sä saisit tämmöisen asiantuntijaryhmän sun sparraamaan sua. Sä saa mistään tämmöistä ryhmää edes millään hinnalla, millään rahallakaan. Ehdottomasti suosittelen, että kannattaa lähteä mukaan. Siinä ei ainakaan mitään häviä, enempi voittaa.